Tervetuloa Maailmankuvia-sarjaan. Tätä jaksoa kuvataan Tonttulassa taivaan valkeissa Könkäällä. Täällä minulla on ilo ja kunnia haastatella Päivikki Palosaarta. Tervetuloa tähän ohjelmaan. Kiitos. Maailmankuvia-sarjassa käydään sitä ihmisen henkistä tarinaa hieman läpi. Ja tässä haastattelun ulkopuolella sain kuulla, että sinun vanhemmilla on myöskin ollut tämmöistä henkistä maailmankuvaa. Eli tavallaan sieltäkö juontaa juuressa nämä maailmankuvaan liittyvät henkiset puolet? No joo, oikeastaan minulla oli sellainen Savon mummo, joka oli äitini äiti, niin hän ruukasi, kun oli siellä meitä hoitamassa, kun äiti oli kyläkätilönä täällä, niin hänellä oli työaikaa, niin piti olla aina lastenhoitaja paikalla. Ja mummo oli täällä paljon sitten tämä Turusta Savon mummoksi sanottiin. Ja hänellä oli aina tapana, että nyt minusta tuntuu siltä. Ja yleensä kun hänestä alkoi tuntua joltakin, niin se yleensä tapahtui. Ja taas sitten se minun Lapin ämmi, joka oli täältä Lapista, niin isäni äiti, niin hän sanoi, että kun vähän tuntuu etiäisiltä, että joku on varmaan kyllä joku vieras kohta tulossa. Ja niin se vieras tuli. Hän joskus pani kahvinkin jo kehumaan valmiiksi, että varmaan niin vieras on tulossa. Mm. Että sieltä, ja sitten äiti oli siinä kätilönä, niin sitten hän oli niin kuin semmoinen kirjakin on tehty, kun Jumala ja synnyttäjän välissä. Että niin hän niin kuin koki koko ajan, että hän saa tosi paljon niin kuin apua sinne, koska sinne hän mentiin niin kuin hevosella ja porolla ja milloinkin, että sinne pitkin kairoja, miten lapsia synnyttämään. Ja siellä ei ollut niin kuin muuta apua kuin Jumala tuolla ylhäällä, että siellä oli vain omat kädet ja sitten Jumalan apu. Että niin sieltä niin kuin hän alkoi kehittymään semmoinen ja sitten myöhemmin hän sai tämmöisen selvänäköisyyden lahjankin, että hän sitten niin kuin hänellä kävi paljon niin kuin asiakkaitakin sitten kotosalla sitten kun hän oli jo eläkeiässä, että tuli aina joku jotakin asiaa kyselemään. Kodin perintönä on tullut toisen sanoen tällaista henkisempää ja avarampaa maailmankuvaa. Niin ja sitten itse niin kuin näen, että olen hyvin niin kuin tehnyt tätä minun bisnestä ja tätä hotellityötä ja näitä investointeja ja kaikkia, niin hyvin sillä intuitiivisesti, että mä olen niin kuin keskustellut tuohon ylöspäin ja sitten välillä jotenkin sanonut, että no eikö tämä aika nyt olisi jo tietää minua tämä asia. Ja sitten monesti sitten aamulla, kun olen herännyt sitten tämmöisen minun kyselyjen jälkeen, niin sitten niin olen tiennyt sen. Mutta äiti aina opetti sitä, että täytyy muistaa se, että
henkimaailmassakin on toimitusaika, ettei sitä niin kuin ihan käsiä napsauttamalla mitään tapahdu. Ja yleensä pitää aina pyytää, että sitten niin kuin kaikille on parhaaksi ja mikä olisi tälle parhaaksi ja näin. Ja sitten vielä se, että aina pitää muistaa kiittää joka asiasta, mitä on saanut. Niin tässä voisin sanoa semmoisen esimerkiksi, että tämän yrityksen nimi on Taivaanvalkeat Oy, missä me nyt ollaan. Ja me olin tämmöistä tekemässä vanhoista hirsistä tämmöistä, niin kuin tämmöistä kylää tähän. Ja en oikein tiennyt, että mikä sen nimeksi tulee, sen yrityksen nimeksi. Ja sitten mä olin sitä kysellystä ja nimeä ja kysellystä ja nimeä. Ja sitten mä olin semmoisessa toimistossa, missä sitten tehtiin tämä firma, eli minun tilitoimistossa Rovaniemelle. Ja sitten ne sanoi sinne ne naiset, että tällä firmalla pitäisi olla nimikin, että nyt mikä tämän nimi on. Niin me katsoin niitä ja sanoin, että se on Taivaanvalkeat. Ja se tuli just siinä hetkessä. Aivan. Niin, että just näin se niin kuin toimii minun kohdalla. Sanoit, että on semmoista intuitiivista näkemistä itselläsi ja se on ilmeisesti myöskin sitten vähän niin kuin periytynyt sieltä äidiltä ja sieltä ehkä isoäidiltä. Ja liittyykö tähän intuitiivisen näkemiseen muutakin tällaista syvyyttä tai etiäisten tuloa tai tuleeko nämä myöskin sieltä? Itse asiassa kyllä ei mulla semmoisia tule semmoisia niin kuin semmoisia unia tai etiäisiä, että yleensä se minun ajatus, minkä mä oon pannut tuonne niin kuin tänne ylöspäin, niin se ajatus, niin se sitten niin kuin selviää sitten ihan sillä tavalla, että en tiedä, että ai niin hetkinen, se on just näin, koska mä oon jotenkin oppinut näiden muutaman 10 vuoden aikana, kun olen tehnyt tätä työtä ja yrityksiä ja ottanut isoja riskejä ja kaikkea, niin sitä riskiä ei saa ottaa silloin, kun sulle on niin kuin joku konsultti sanonut sen asian tai joku muu, että sulla pitää olla itsellä niin kuin se tieto tarkasti, että näin mennään. Tämä on niin kuin se miten minun tarvii nyt toimia. Kyllä. Se on yleensä toiminut. Toi kuulostaa oikeasti hyvin sellaiselta tärkeältä ohjenuoralta, joka niin kuin kannattaa muidenkin ihmisten muistaa. Oli se just sen, mutta sitten niin kuin olen tosiaan tästä asiasta, niin minun tosiaan äitini kanssa hyvin paljon keskustellut, että meillä oli pitkiä keskustelutuokioita kaikista asioista. Niin hän aina sanoi, että muista myöskin se, että mieti tarkoin mitä haluat. Että sitten se voit saada semmoista, mitä et sitten oikeastaan halunnutkaan. Että kannattaa olla tarkka siinäkin, että mitä haluaa. Kyllä, kyllä. Ja se on minusta yksi semmoinen ohjenuora kanssa, että täytyy olla realisti, mitä on haluamassa. Ja tarkoin miettiä, että onko tämä nyt minulle sopiva, mitä olen haluamassa. Aivan. Niin, koska se saa valkoista ratsua makuuhuoneeseen tai jotakin semmoista, mikä ei ole mahdollista. Kyllä. Joo, niin sitä monesti sanotaan, että pitää olla tarkka toiveessaan, sillä saatat saada juuri sen. Niinpä se, joo. Niin. Miten, jos palaan vielä hetkeksi tuonne lapsuuskotiin, josta tiesi tänne on ponnistanut, niin miten paljon siellä sitten kotioloissa nämä tällaiset henkiset asiat oliko ne arkipuheissa? Sanoit, että niitä tuli vähän niin kuin välillä niitä etiäisiä ihmisille, tiesivät, että jos kyläläisiä tulossa. Onko muuta tällaisia, miten se niin kuin näkyy se henkisen maailman kunnioitus toisaalta ja sen läsnäolon huomioiminen? No jos vaikka silloin, kun minä pikkutytti oli koulussa kokeita, niin sitä aina sanottiin, että äiti voisiko lähettää kaverit mukaan. Ja semmoista, niin kuin, että se oli ihan semmoista ihan tavallista keskustelua. Että kun puhuttiin kavereista, niin miellettiinkö ne enkeleiksi, henkioppaiksi? Henkioppaiksi. Joo, aivan. Joo. Kyllä. Miten sinun oma henkilökohtainen tarina sitten alkoi sieltä? Elikkä mitä tapahtuu ihan kun sieltä kotoa lähdön jälkeen? Lähdit opiskelemaan johonkin suuntaan? No joo, mutta minä olen silloin pikkutyttönä, kun silloin synnyin tänne Kittilän Könkään kylään tänne näin, niin minä jokin ajattelin, se oli minun mielessä aina, että Jumala on tehnyt jonkun virheen, että en minä niin kuin kuulu kätilön ja tämmöisen niin kuin maanviljelijä sekatyömiehen lapseksi, että kun ne ei ymmärrä minun bisneksistä mitään. Koska se oli silloin 60-luvulla, 50-luvun lopulla, niin täällä elettiin melko lailla luontaistaloudessa, eikä niin kuin semmoista niin kuin sitä rahaa ei ollut niin kuin käytössä oikeastaan kenelläkään. Kaikki oli vähän semmoista, että luontaistaloutta.
Ja sitten minä aina mietin ja suunnittelin sitä, että minä teen bisneksen, että minä jonkun bisneksen teen. Ja sitä bisnestä yritin ja suunnittelin ja mietin. Niin, sitten meillä ei ollut kotona edes kaivoa, että kun sitten minun se pappa, joka oli niin turkulainen pikkumummon se mies, niin pappa, niin ja muistan, kun me hänen kanssa haettiin sitten vettä sieltä minun toisten isovanhempien tyköä, se vesikelkalla talvellakin tuotiin sitä vettä. Ja papalla oli semmoinen niin kuin sydäntauti ja keuhkoahtauma, niin hän ei voinut työntää sitä vesikelkkaa. Mutta oli niin kuin kaverina siinä mukana, vähän niin kuin voimana siinä vieressä. Ja sitten kun me pikkusena sitä vesikelkkaa työnsin ja pääsimme sen mäen puolivälin, niin sitten pappa sanoi, että hei, nyt on tunturista voimaa, että nyt käyn tämän tunturin päin. Ja muistan kerran, kun minä sinä seisoin, niin minä mietin, että jonakin päivänä mulla on varmaan miljoona, että kyllä minä myös olen ihan pikkuinen ollut vesijalkkaan työntämässä, kun minä koko ajan niin pohdin ja mietin ja mietin, että miten semmoisen bisneksen voi aloittaa, kun vanhemmat ei ymmärrä siitä yhtään mitään. Että meillä ostettiin ensimmäinen autokin, se oli semmoinen vanha kupla Volkari, minkä silloin UNICEF rahoitti äidille, niin korottomana rahoitti sen hänelle, niin sitten minun kummallakaan vanhemmalla oli silloin vielä ajokorttia ja isä laittoi sen auton pöllien päälle, ettei renkaat kulu, kun he lähtee sitten autokouluun Kemiin ja se oli niin iso työ ja se oli arvokas asia. Ja minä silloin käyttäen, että autollahan tästäkin tässä vähän bisnestäkin, että se, niin se että niin. Sitä voi hyödyntää bisneksellä. Niin, no sitten tietenkin pikkusena, niin sitten olisi mikä tahansa ollut joku tämmöinen leikki tai joku, jos kauppaa leikittiin, niin me olin tietenkin kauppias, tai ravintola leikittiin, niin me olin johtaja ja sitten järjestin, että kuka on niin kuin mitäkin työtä tekemässä siinä. Ja olin aina semmoinen niin kuin vähän niin kuin pomo hyvässä ja pahassa, hyvin niin vilkas luontoinen lapsi, että paljon sain aikaan hämmennystäkin. Mitä ajattelet, niin kun, nyt kun katsot elämää taaksepäin? Tuolloin lapsena tiesit ikään kuin jo, että sinä tulet tekemään bisnestä, sinä teet bisnestä. Kuinka paljon siitä on kun tavallaan sitä, että se on niin kuin ennalta näkemistä siitä sun tulevasta elämäntilanteesta? No sitä joo, se oli mulle ihan selvä asia. Se on ollut ihan siis, minusta tuntuu, että se on ollut siis alakansakoulun eka luokalta asti, että minä suunnittelin bisneksiä, kun toiset niin kuin miettivät jotakin ihan muuta, että se oli niin kuin mulle semmoinen niin kuin tärkeä asia, mutta ihan Jumala yleensä tehdä virheitä, että olen myöhemmin ymmärtänyt, että kuinka tärkeä oli, että minulla oli tämmöinen henkinen vahva äiti ja sitten taas isä, joka niin kuin opetti työn tekemisenä, että työntekijänsä opettaa, oli yksi lause, mitä aina käytettiin. Sitten semmoinen asia, mitä lapsena ei voinut sietää, että lähemmä sakilla. Jos joku minun kaveri tänä päivänä haluaa minua hermostuttaa, niin sanoo, että lähdetäänkö sakilla jonnekin. Sakilla tekemistä oli siis niin mahdottoman paljon siihen aikaan. Sitten lasten piti olla vaikka hupilaisena työn vieressä, niin kun osasi tehdä jotakin. Ja sitten kun oltiin heinäpellolle, niin sitten mulla oli vuotta vanhempi sisko, niin sitten me oltiin tappityttöinä ja meidän piti juoksuttaa tappia seipäältä seipäälle. Että aina oli sellainen työ, mitä piti tehdä. Sitten oli jotakin 4H-kerhon isoja kasvimaita, mitä piti huolehtia. Ja sitten kun tuli marja-aika, niin oli siis paljonko pitää päivässä kerätä marjoja, että mun ajan saa sitten tehdä niin jotakin muutakin. Mutta että miten kodissa suhtauduttiin tähän niin kuin luontoon ja luonnon henkiin, luonnon maailmaan? Ukkisi sanoi, että tunturista otetaan voimaa, se vähän viittaa. Että niin hän oli se turkulainen, mutta sitten niin kuin minun lappalainen isä taas, niin hän tiesi ihan tarkoin kaikki tuolta metsästä semmoiset niin kuin asiat, että kun mä sitten jossakin hillajäänkälläkin pikkusena pantiin jossakin tuonne pokan perällä inarin sinne tien väliin jonnekin sinne auto metsätien viereen. Sitten mä olinhan päivä siellä isolla hillametsällä, oikein isolla aavalla. Sitten kun tulisi aika, että lähdetään sieltä pois, niin sitten hän kävelee suoraan siihen autolle. Se oli aina semmoinen suuri ihmetys, että miten tämä on mahdollista, että hän osasi niin kuin lukea taivasta niin, että no nyt se on se aurinko tuossa ja se on se auto varmaan siinä paikassa, että sen lähtiessä oikein tarkasteli sen kaikkia. Sitten jos metsässä oltiin sillä lailla jotenkin polkua pitkin kävelemässä ja sitten meni semmoisen oikein kaunis mätäisen, niin siihen hyppelemässä, että ei, että ei saa sitä särkeä, että tässä on meillä polkukin mitään kävellä. Sitten kun piti sieliä mennä kerran, niin sitten sai mennä sinne, mutta ei muuten vain saanut tehdä jotakin. Hän tiesi, että
milloin minkäkin kalan kutu on ja milloin mistäkin ojasta saa sitä ja milloin tehdään tätä ja mikä on milloinkin se aika. Mm. Että oli hyvin, hyvin luontoläheinen lapsuus. Mm. Ja äiti oli vähän sen uranuurtaja sellaisissa asioissa, että hän osasi käyttää kaikkia poikukan juuria ja semmoisia, että meillä oli varmaan kylän ensimmäinen mehulinko, kun tehtiin erilaisia juttuja. Ja oliko niin kuin kasvilääkintää, mitä äiti sitten harjoitti? Kyllä joo, hän tiesi kasveista hyvin paljon, paljon. Ihan selkeästi tämmöisiä asioita, että hapanta syötsin, kun oli jotakin virtsaongelmia ja kuivattua mustikkaa silloin, kun oli sokeriarvot heitteli. Tai tehtiin pihkahauteita, kun tuli joku tikku ja tuommoinen. Tai jotakin hyvin paljon. Mm, kyllä. Kuinka paljon haluaisit avata sitten sitä elämää, kun lähdit aikuisena tekemään sitä liikeyritysmaailmaa ja kuinka se sitten vaikutti tähän sinun henkiseen puoleen? Tuliko siinä jotain? No siis minä lähdin kyllä vähän ovet paukkua sitten kotoa pois, koska siis olin omasta mielestäni täysin väärin ymmärretty. Lähdin pois ja sitten olin varmaan useamman vuoden täältä pois. Tein erilaisia kaikkia töitä. Olin vaikka Norjassa rakennuksella töissä ja lihakunnan einestehtaassa ja sairaalan keittiössä. Ja sitten kun menin ravintolaan, niin ensimmäisenä minä olen ollut ravintolassa sitten kuitenkin jo niin kuin esimies, että minä olin niin semmoinen, että sitten tämmöisiä asioita mitä tein. Ja olin laivallakin, kävin tuolla Afrikassa asti tuommoisen ristilaluksen kanssa kylmäkkönä ja tein kaikenlaisia asioita. Ja sitten tulin tänne Leville töihin, tuohon hotelli Levitunturiin. Mä olin 24-vuotias, kun mä olin siellä johtoryhmän jäsen silloin, niin siihen niin sitten keittiön johtajaksi. Ja koko ajan ajattelin, että ei tämä ole minun juttu, että minun pitäisi tätä saada itse päättää kaikki asiat ja tehdä niin kuin minusta on oikein. Mm-hmm. Ja sitten Kittilän sen hetkinen kunnanjohtaja oli semmoinen, että monesti kuttui minut vaikka jotakin kahvituksia tekemään sinne kotia tai jotakin silloin, kun hän oli jotakin semmoisia vieraita tai näin. Ja me niin kuin tutustuttiin, hän oli tämmöinen hyvin, hyvin arvostettu mies täällä. Sai esimerkiksi aikaan tänne lentokentän ja ensimmäisen kaavan tuohon Leville, että miten ajattelin tekemään loma-osakkeita ja tämmöistä kaikkea sai aikaan silloin. Ja hänen jokin sitten yhden kerran ajoin ja sanoin, että nyt kun olen syntynyt yrittäjäksi, mitä nyt saada täältä joku yrityksen alku täältä kylästä. Ja hän sitten niin neuvoi, että tuossa olisi yksi tontti, että niin tee siihen joku yritys, että se niin kunta myy sen sinulle. No sitten minä sain siihen jotenkin ihme kumman kaupalla sitten rahat siihen tonttiin ja siihen aikaan sai vielä jotakin avustuksiakin, sai siihen avustuksenkin. Ja sitten minä ajattelin, että minä tein siihen ensin asuntovaunun alueen ja siihen huoltorakennuksen ja sitten tein hetken päästä siihen sitten ravintolan, joka palvelee sitten ja semmoisen palvelutalon sitten sille vaunualueelle. Ja vaunuille oli silloin niin kuin erittäin pop kyllä, että ihmiset paljon vaunuille, se oli halpaa ja sillä lailla. Ja olin sitä niin kuin suunnittelemassa, niin silloin se naapurin yritys, kun piti naapurien kuulemien saada, niin tuli sanomaan, että älä nyt tee omaa rakennusta, että osta tämä tästä, tämä lomakylä siltä vierestä. Se on nykyinen, se vanha hulluporo. Okei. Okay. Joo, että se mikä oli minun ensimmäinen sitten semmoinen niin ravintola. Sitä ennen minulla oli mökkihuolinta kyllä ja porogrilli ja kaikkia muuta semmoista pientä, mitä niin koko ajan sähläsin jotakin pientä siinä sivussa, vaikka olin töissäkin. Mm-hmm. Olin hyvin työtelijäs. Minkä verran Levillä oli silloin matkailu ja tätä puolen kulttuuria? No voin sanoa, että täällä oli silloin 3 moottorikelkkaa kylässä ja nyt on 30 kelkka vuokraamoa. Täällä oli yksi hotelli. Se oli niin totaalisesti erilainen tämä kaikki, että sitten minä sain ostettua sen lomakylän, mutta se oli erittäin ison työn takana saada neuvoteltua se rahoitus siihen. Tuntui, että ne pankinjohtajat jo ihan niin kuin oksensin mut melkein ulos sieltä pankista, että no siinä olisi rahat, että ostaa se lomakylä, mutta ei siinä mennyt kuin pari vuotta, kun me meni taas uudestaan, että nyt pitäisi rakentaa hotelli sieltä takapihalle.
Tuli silloin vissiin kaikkien kauheinta lama-aikaa, että ei, että Päivikki, että nyt kaikki menee konkurssiin, että hän siinä saa rakentamaan tänne. Toisin kävi. Me sain neuvoteltua sen rahan taas ja sain sen hotellin sinne ja se ensimmäinen hotelli on tullut valmistunut vuonna 1992. Kyllä. Sen ostin sen Lomakylän 88. Mm. Niin, että se on niinku siitä. Kuinka paljon se intuitio auttoi tässä kohtaa, kun lähdit tekemään tätä laajenemista? Kuinka paljon niinku koit saavasi sitä tietoa sitä kautta? No paljon. Ja muistan kerrankin, kun siihen tultiin tekemään kaavaa siihen tontille, missä mulla oli niinku se vaunualue. Mm. Siihen tuli kaikki konsultit katsomaan, että millainen kaava tähän tehdään, miten tätä kaavoitetaan tätä aluetta tässä. Ja me äitin tilasin sinne istumaan takahuoneen. Nyt kaikki voimat pelin, että kun nämä tulee tähän, että tähän täytyy saada nyt kunnon rakennusoikeus. Ja siinähän on nyt iso rakennusoikeus ja paljon rakennuksia. Aivan oikein. Mitä ajattelet, onko elämä johdattanut sinua jotenkin näiden asioiden kanssa? Koetko sellaista johdatusta, kun katsot elämää taaksepäin? Niin, no ne on aina siis tullut sellainen tieto ja käsitys, että näin sinun pitää toimia. Kyllä. Niin, on se johdatuskin totta kai, että joku tulee sanomaan, että ostat tämä Lomakylä tästä. Kyllä. Että kaikki, se on mennyt vain niin. Sitten me ostin myöhemmin sitä Keuhkovammaliitolta niiden Lomakylän siitä vierestä, missä minulla on tuon pihvipirtti ja areena. Ja siis tein sellaisia kauppia, kun tuntui, että nyt on sen kaupan oikea aika. Tuliko vastainkäymisiä? No ainakin. Silloin kun minä rakensin yhtä sellaista hotellipätkää, johon tuli 36 huonetta ja yhtä aikaa tein sitten Hulluporo-areenaa, johon mahtui silloin 2500. Ei, anteeksi, 1500 ihmistä, että se oli 2504 se rakennus ja niitä kahta rakensin yhtä aikaa. Ja silloin varmaan kaikki kyläläiset sanoivat, että nyt se ainakin tekee konkurssi. Ei tästä enää voi selvitä. Mutta taas tässä kylässä, missä nämä ihmiset tunsi minut semmoisesta lettipäisestä pikkutytöstä asti, niin täällä kylässä taas nämä kyläläiset niin kaikki rukoili, että kun se Päivikki vain menestyisi. Että se oli minusta niin kuin kahden tulevaisuudessa. Toiset miettivät näin ja toiset toisella lailla. Eli pessimismiä oli, mutta oliko kateutta? No se just se pessimismi on sitä kateutta, että okay. Siis ei siihen niin kuin, ja sitten joka ikinen rakennuslupa tai joku on ollut sitten ihan siis mahdottoman työn takana, että siihen on niin kuin kaikki rattaat pantu kyllä vastaan, että ei saa tai ei voi. Vihon viimeistäkin henkimaailman voimat pyydettiin mukaan. Kyllä, se on. Voi että ne on joutunut tekemään sillä paljon töitä. Piti äitistä kertoa yksi sellainen hauska juttu, että aika paljon niin kuin normielämässä me niin kuin tehtiin tämmöistä yhteistyötä. Mä olin kerran hukannut semmoisen avainnipun töissä, että siinä oli niin kuin kaikki tärkeät avaimet. Ja mä olin sitä etsinyt, että mä sitten soitin äidille, että voiko siellä katsoa, että missä se avainnippu on. Äiti sanoi, että kävele nyt kaikki ne, missä sä olet kävellyt päivällä. Että mutta sinun pitäisi olla niin vasen käsitellä niin vähän tällainen korkealla. Että se on tällä korkealla se avainnippu. Sitten kävelin kaikkia paikkoja ja sitten menin meidän ravintolapäällikön huoneeseen, missä on semmoisia rulokaappeja, missä oli semmoisia siis paitoja, jotka annettiin silloin, kun tehtiin työsopimus, oli kiire, että näin, on jo työpaikka, tuossa on se työpaita, että tässä näin. Me olettiin sen paitanipun päälle sitten se minun avainnipun. Ei sitä olisi löytänyt ihan helposti siitä. Ja sitten niin kotia työpäivä. Soitin totta kai, että nyt se on se avainnippu löytynyt. Menin sitten työpäivän jälkeen katsomaan häntä ja kiittelemään tästä asiasta. Niin hän sanoi, että nyt mä olen kuule päättänyt, että mie en jaksa olla sun äiti. Nyt se on loppu. Mie sanoi, että no, että mitä, ethän se niin voi toimia, että miehän olen sun lapsi, että tämähän on siis iankaikkinen pesti, että muista sitten sinun kuoleman jälkeen, niin vasta sinun pitää auttaa. Joo. Ja sitten se auttaminen vasta saa alkaa. Sitten se alkoikin joo. Mä olin siihen asti ollut tervekko pukki, meillä on sairastama ja meillä on aina jonkun henki lähtiä. Ja siellä oli äiti henki maailmassa ja kaikki täällä maan päällä nämä ihmiset niin hoitamassa minua. Kyllä. Monta kertaa lääkärit ihmettelivät, että kun no mitä se nyt jo siinä olet tuossa kunnossa? Miten onko näihin liittynyt sitten tämmöisiä kuolemanrajakokemuksia? Onko ne ollut niin lähellä?
On jo ollut, on ollut 3 kertaa ihan siinä, sillä lailla. Ei, siis mie ymmärrän sen valon, että se on siinä lähellä silloin, mutta ei mulla ole mitään semmoisia kokemuksia, että olisi jotakin pelottavaa. Mm. Niin, ja minusta niin kun siis siellä henkimaailmassa yhtä lailla kuin täällä maan päällä, niin ihmisethän on huumorintajuisia ja siellä on niin kun, tosi niin kun hauskaa, että ei se niin kun, tämä ei ole mitenkään tiukkapiposten juttuja nämä asiat, että asioita pitää niin kun hoitaa niin hyvin kuin osaa ja sitten pyytää apua ja sitten välillä saa sieltä vähän semmoisia hauskojakin kommentteja. Mm. Että ihmisen luonne nyt ei hirveästi muutu sen kuoleman jälkeen? Ei. Ihan samanlaisena siellä jatketaan. Aivan. Onko sulla tässä maailman matkasi varrella niin tullut tämmöisiä erilaisia henkisiä tai ns. Selittämättömiä kokemuksia, joita ehkä haluaisit tässä jakaa? En osaa sanoa yhtään erikoista, kun en tietysti kerron tuon yhden nimeen. Kerran myös tai rakennutin semmoisen hotellin, että minä sanoin, että sen alakerran minä otan ihan betonilla vastaan, että minä haluan itse miettiä sitten rauhassa, että minkä näköinen ravintola siihen tulee. Ja sitten se oli se betoniosa valmis ja yläkertaan rakennettiin hotellihuoneet ja sitten minä miettii, että pitäisihän minun kohta nyt saada se tieto taas silloin. Ja, ja sitten minä sain sen tiedon, että sullahan on se yksi hirsillä, että tee siitä, se tulee hyvä juttu. Ja se ravintolan nimi on Ämmilä ja se on siinä se. Kyllä, keskustassa ja ihan siinä. Mm. Olenkin niin. Itse asiassa käynyt siinä ja tykännyt siitä hyvin paljon. Mm. Kyllä. Mielenkiintoista. Sitten sinä olet pitänyt täällä ihan ensi alkuun äitisi kanssa taivaan valkeet tämmöistä henkistä viikkoa. Niin, minä nyt mietin, että me aloitettiin ne 89 vuonna, ne henkiset viikot. Mitä ne piti silloin sisällä? Tämä ei täällä, ne oli silloin jo Hulluporossa. Tämähän vasta valmistui 2005, tämä rakennus. Ne oli ensin siellä Hulluporossa. Joo. No me harjoiteltiin sitä, meillä oli milloin minkäkinlaisia hyvemmin ja paremmin onnistuneita esiintyjiä siellä, kavereita, mutta sitten niin kuin vähitellen se vakiintui ja alkoi sitten tulla siitä samaa porukka useasti tuli ja sitten aina joku uusi siinä. Mutta 2014 vuoteen asti meillä oli ne ihan säännöllisesti 2 kertaa vuodessa. Oliko ne suosittuja tapahtumia? No oli, mutta oli se ensin vaikeaa, että se ensin ennen kuin se niin kuin lähti täällä liikkeelle, niin se oli vähän vaikeaa. Tuliko siinä vastaan tämmöisiä maailmankuvallisia asioita, että henkiset viikot, koettiinko se liian niin kuin sellaisena haastavana tähän maailmaan? Joo, mulla on esimerkiksi tuossa oma temppeli tuossa pihassa. Me pyysin sitten siunaamaan tätä niin kuin pihapiiriä, että meillä on semmoinen avajaisen siunaustilaisuus täällä. Niin se tuttu pappi ei suostunut tulemaan siunaamaan tänne, kun sitten hän kirjoitti lehdessäkin, että kun hän ei oikein tiedä, että siellä voisi olla vaikka jotakin kauheita tämmöisiä jotakin valvontarituaalia tai jotakin. Okei. Ennakkoluulot oli niin vahvat. Vahvat, joo, että se niin, siinä meni aikaansa. Tai tuohon meidän johonkin puhelinpylväsi lähelle ilmestyi joku Jehovan todistajien lappu, että hetkinen. Että, aivan. Että siis on, joo. Näkyykö tavallaan tämmöinen uskonnollinen maailma, ajatusmaailma näillä Lapin korkeuksilla? Kun ajelin tänne tuolta Keski-Pohjanmaalta ja haastattelin ihmisiä siellä, niin siellä se vaikutus on äärimmäisen voimakas edelleen. Miten se täällä? No, siis täällähän siis elettiin luonnon henkien kanssa sinne asti, kun tuli sitten niin lestarilaisusko tähän kyllähän. Just. Että se kuitenkin se luonnon henkien, se voimahan on hyvin vahva täällä. Täällä niillä vanhoilla ihmisillä oli, että ne niin kuin tiesi, että suurin piirtein joku saattoi sanoa, että kun vähän haistelee tuulta, niin tietää, että missä päin porot on tai jotakin tämmöistä näin. Mutta sitten tänne tuli se lestadiolaisuus ja minun, siis sen minun ämmin, iso isä, on tämmöinen saarnamies, ollut lestadiolainen saarnamies. Ja Fredrik Paksuniemi löytyy kyllä kirkkohistorian kirjoistakin ja täällä oli sitten hän ja sitten saksalaiset tuli täällä ja polttivat Lappia, ne tulivat tänne ja sitten tämä Fredrik Paksuniemen perhe
tuossa sitten rukoili, että jos tämä kylä säästyy saksalaisten tuholta, niin heidän perheessä joka päivä polvistutaan rukouksen ja sitten kylässä pidetään pyhärukoukset joka sunnuntai. Ja saksalaisethan kääntyi tuosta Sirkan kylästä Leviltä Muonihon ja niillä oli kauhean kiire sinne silloin se Norjaan. Niin ne vain miinotti tätä väliä, mutta tämä kylä jäi täysin polttamatta. Ja silloin kun me olen ollut vielä varhaisteini, ehkä jotakin 14 ikäinen, jotakin sen ikäinen, niin tässä kylässä pidettiin vielä niitä pyhärukouksia. Ja se meni niin, että aina seuraavan talon piti ottaa vastaan sitten ja kahvittaa. Ja sitten taas sitten seuraava talo oli seuraavana sunnuntaina. Ja sitten oli yksi semmoinen siis mies tässä kylässä, joka sitten luki aina sen epistolan. Ja pikkusena muistan, kun siellä istut. Tuntui, että kylän emänät sitten laulaa niin kuorossa, että kenen ääni korkeimmalta kuuluu. Että se oli semmoinen laulukilpailu. Laulukilpailu, joo. Ja se usko, tämä oli hyvin uskovainen kylä, tämä kylä. Lestadiolais uskovainen kylä. Joo, mutta ne asiat on jo sekoittunut sillä, että nyt niin on ihan normaali. Kyllä. Mitä sinulle merkitsee luonnon henget? Nyt kun ollaan täällä Tonttulassa, niin voisi ajatella, että ne jotain merkitsee. Täällä on hyvin paljon erilaisia tämmöisiä veistoksia ja tällaisia hahmoja. Niin mitä ne sinulle merkitsevät? Niin, siis joo, minä haluan muistuttaa niistä, että mitä on kaikkea. Että tuollakin on niin näkki tuolla joen rannassa, koska näkillä peloteltiin silloin lapsena. Sitten mulla on toteemi tietenkin tuossa revontulikodan vieressä, joka suojelee taas sitten niin kuin siinä niitä minun pyramidin asiakkaita. Ja joo, kyllä se mulle merkitsee tosi paljon. Että, joo, ja sitten pikkusena minä muistan, kun menen hiihin tuolla metsässä ja katsoin esimerkiksi puita, kun niiden oksilla oli paljon lunta ja niin minä näin siellä milloin jäniksiä ja milloin mitäkin. Että se, niin kuin, se oli semmoinen ihan niin kuin varmaan joku huvipuisto silloin itselle. Aivan. Se koko ympäristö. Niin, ja sitten niin kuin se on niin kuin opetettu, että ei kannata luonnon kanssa alkaa taistelemaan, että ne voittaa aina. Että se niin kuin on ihan selvä asia, että ei niille kannata mitään pahaa tehdä, koska niillä on paljon suuremmat luonnonvoimat kuin mitä meillä ihmisillä ikinä täällä maan päällä. Myötäelää ja vuorovaikutuksessa. Joo, kyllä. Tosiaan niin tämä Tonttula on siinäkin mielessä hyvin mielenkiintoinen paikka, että täällä on toki tätä vanhaa rakennuskantaa kaunistamassa ja tuomassa tätä tunnelmaa, mutta tänne on syntynyt näitä erilaisia veistoksia, niin mikä näiden tarina, mitä sä halusit niillä tuoda esille? Sä kerroit, että tavallaan muistuttamaan, mutta voitko kertoa vähän tarkemmin? No, ehkä siis mä oon aina tykännyt kaikista vanhoista tavaroista ja sitten mä oon tykännyt taiteesta, että mulla on hyvin paljon taidetta, että mä oon ihastunut aina johonkin taiteeseen, että sitten ja joku taiteilija voi olla semmoinen, että mä oon ollut vähän mesenaatti, että mä oon aina halunnut siltä taiteilijalta jotakin lisää tai ostaa ja hankkia ja semmoisia ja sitten useasti sanon, että nyt mä haluaisin semmoista ja tämmöistä ja sitten niistä saa itse paljon nautintoa ja sitten minusta ne on niin kuin asiakkaille semmoisia niin kuin sitten semmoisia ihmetyksiä. Kyllä. Ja nyt tämä taivaan valkeiden henkinen viikko, joka oli aikaisemmin sitten siellä Hulluporossa, niin on siirtynyt sitten 2000-luvun 2005. tänne. Joo. Ja nyt sitten seuraava järjestetään. No täällä joo, silloin. No, sitten kun Tonttula rakennettiin, kun se on paljon isompi siinä, niin sitten me siirsimme tästä nyt tuohon Tonttulan puolelle. Joo. Koska siinä on paljon isommat tilat, että ennen me ahtauduimme tähän niin kuin kaikki, tähän tilaan. Että sitä piti pöytiä siirtää tuolla ja tuolla ja tässä oli aina semmoinen. Niin kuin. Kuinka paljon tänne voi tulla niin yleisöä, kuinka paljon tämä vetää? No kyllä tänne melko paljon mahtuu, että meillä on tuossa Tonttulan vintissä vielä semmoinen tosi iso tila, että siellä voi sitten istuskella. Uskoisin, että lähelle 100 voi istua siellä sitten jossakin iltatilaisuudessa. Kyllä. Ja sitten meillä on paljon erilaisia rakennuksia, missä voi pitää näitä yksityisistuntoja ja semmoisia, että on paljon rakennuksia.
Aivan. Että tuota, niin tämä oikeastaan soveltuu hyvin semmoiselle asialle. Mm. Ja kuitenkin melko mukavasti tätä majoitustilaakin tässä jo tässä. Että, että tuota, niin, ja sitten eihän Levi ole kaukana, että nytkin meidän joku vieraat sitten asusteli siellä. Ja 7 kilometriä. Niin, ja sitten joku saattaa olla omilla mökeillä ja käydä täällä muutamina päivinä niin kuin täällä sitten jossakin tietyssä ohjelmassa tai tietyllä medialla tai jotakin tämmöistä. Nousisiko tässä hetkessä jotain sellaista, mitä en ole osannut kysyä, mutta haluaisit tuoda omassa kertomuksessa esille? Niin, se on varmaan, ei, sä oot kysynyt tosi paljon kaikenlaisia asioita, mutta että ehkä minä nyt kuitenkin haluaisin sitä sanoa, sitä niin kuin rukouksen voimaa, sitä, että kun maailmassa on niin paljon kaikkia kauhistusta tällä hetkellä, että kaikki muistaisimme sen, että kaikilla ei mene yhtä hyvin kuin meillä tällä hetkellä. Ja tuota, ja sitten olla siis just sitä kiitollisuutta siitä, että mitä me saadaan täällä Suomessa kokea. Ihanat vuodenaikojen vaihtelut ja monenlaista. Meillä on aina, niin kuin, jos katsoo kesää, taivaanvalkeita ja talvea, niin tässä on 20 maailman erilaista asiaa. Että täällä on niin paljon, täällä, niin kuin jos niin kuin jotenkin olen jossakin vaiheessa miettinyt, että jossakin aurinkorannikolla, niin siellä on oikeastaan hiekkaa ja lämmintä, että siellä on sitä ja aurinkoa. Mutta täällä voi kokea aina erilaisen ajan ja erilaisen kuukauden, että niin kuin talvikuukaudetkin on niin erilaisia kaikki. Kun marraskuussa saattaa vielä nähdä siis auringon alkukuusta ja loppukuusta, kun se katoaa, niin sitten tulee sellainen tämmöisessä keskuksessa tulee sitten joulu, joka näkyy täällä niin kuin erittäin voimakkaasti. Ja se on sitä muuten sitä pimeää aikaa, siis vuoden pimeintä aikaa. Kyllä. Ja sitten tammikuussa jo tuolta tuntureiden takkaa ensimmäisen kerran nousee aurinko, niin se on minusta ollut aina semmoinen niin kuin hyvin mahtava aika. Se aika, että kun tänne sellainen pastelivälinen tulee tätä väriä, tätä lunta vasten. Ja helmikuussa paukkuu pakkaset ja tulee lunta ja on pakkasta ja kylmää. Ja maaliskuussa taas alkaa jo semmoinen niin kuin hanget hohtamaan ja aurinko paistelee. Sehän paistaa jo kauhean myöhäiselle sitten silloin illalla. Ja, että on jotenkin se tavallaan niin kiitollista. Huhtikuussa on aurinko paistaa sitten jo melkein sinne yöhön asti. Ja toukokuussa sitten täältä lähtee niin rytinellä kaikki siis. Lumeet ja jäät ja kaikki ja nousee tuolta, että vettässä voi kävellä ja kuulla, kun koivulehdet puhkeilee auki. Että tämä on jotakin niin minusta mystistä, tämä Lappi, mutta kyllä muutenkin Suomi, mutta tämä Lappi on vielä tässä niin paljon suuremmat ne vuodenaikojen vaihtelut, että sen jää nopeat. Kyllä. Ystäväni Juha Pentikäinen puhuu 8 vuoden ajasta, kun puhutaan Pohjois-Suomesta ja Lapista. Mutta itselle henkilökohtaisesti tämä on aina merkinnyt Lapin taikaa nimenomaan tämän luonnon ja tämän hengen kokemisen kautta täällä. Ja sitten se tietty hiljaisuus. Siihen voi kuulla, kun lumi narisee jalkojen alla, kävelet saunalle. Siihen voit kuulla sellaisia asioita. Nähdään revontulia joskus elokuusta asti saattaa nähdä revontulia täällä. Että tässä on niin paljon sellaisia asioita, mistä minä olen mahdottoman kiitollinen, että on saanut niin syntyä tämmöiseen maahan ja tämmöiseen. Sitä minä niin haluaisin suomalaisten muistavan enemmän, että kun aina on sitä, että kun kaikki on huonosti ja sitä. Voin sanoa, että tässäkin elämässä on ollut todella paljon huonoja päiviä, mutta ei se tarkoita, niistä vaan mennään eteenpäin. Että niistä vaan mennään eteenpäin. Yhden kerran tuo tonttulakin palo. Koko talo maan tasalle yhtenä yönä, vain tammikuun yönä. Okei. Että ne on semmoisia isoja semmoisia juttuja, vaikka mitä tietenkin kaikissa asioissa on paljon ollut semmoisia niin kuin vastoinkäymisiä, mutta se on kuitenkin se kiitollisuus on suurin asia, mitä voi tässä niin kuin ajatella, ja sitä minä haluaisin muistuttaa. Olen kiitollinen tästä haastattelusta, kiitollinen tästä kohtaamisesta ja kiitoksia tästä. Kiitos. Kiitos ja terveisiä kaikille sinun kuulijoille.